Helsinki, 1994. Everything was quiet in this small harbor town, which was inhabited by workers and only known for its ships and paper mills. The townsfolk were blissfully ignorant of the fact that they would spawn 4 young men who would revolutionize pop music as we know it. Niin, me oltiin vaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Oltiin vaan 4 kaverusta, jotka halusi tehdä yhdessä musiikkia. Ei siinä mitään sen kummallisempaa kemiallista kaavaa ollut. In the early winter of 1994, a small record company, Pekka Productions from Helsinki, had come to the end of the road. Their previous commercially successful act, the Singing Parachutists, had split as most of the members had died. Now the company was inactive. So Pekka Productions decided to have an audition. The idea was to find new talent. Mä oikein tiennyt, mitä mä etsin. Määrättyjä visioita ehkä oli. Mutta kun mä näin nämä 4 nuorta kaveria, niin se oli kaikki poikkeuksellista. Valtava energia. Se oli porukka, jossa jokaisella oli oma imago jo. Se kemia oli ihan eittämätön. Mun mielessä syntyi ennen kuulumaton ajatus. Perustaa 4 nuoren miehen yhtye. Bändi. Tervetuloa, morjes. Päivää. Niin, ihan aluksi varoitan tästä kamerasta. Älkää näkö kipsiä, se on dokkaria varten. Tämän vision lopputuloksena oli tämä koetilaisuus. Ja yllätys, tämä bändi, joka menee maailman huipulle, olette te. Siis kuka meistä pääsee sinne? Kaikki te 4. Jokainen teistä muodostaa poikabändi. Ja voin sanoa, että teidän rahahuolenne, tulevaisuusongelmanne, kaikki tämmöiset on ohi. Ja kirjoitatte ihan siihen viimeiselle riville aika selkeästi se oma, niin voi olla selvennys, mutta tuskin teillä on niin monimutkaisia ne. Mulla tuli mieleen se kysyä, että minkä tyyppistä musiikkia me niinku tehdään tässä? Erittäin hyvä kysymys, mutta palataan siihen, kun olet kirjoittanut paperin alle. Musiikilla on määrätty osuus, mutta joka tapauksessa kaikkein tärkeintä on imago. Teidän on tärkeää luoda jokaiselle oma persoonallinen olemus, tyyli. Jane on sä oot räiskähtelevä ilopilleri, semmoinen hölmöilijä. Ilopilleri. Kyllä. Tukkahan on taas väkivaltainen, katuuskottava, semmoinen valokuvaajien hakkai, sinä joo. Väkivaltainen. Okei, ja sitten täällä on Rönnyä. Sinä joo. Karismaattinen, älykäs. Ei nyt mä sotkin. Sori. Petfahi. Johtaja, karismaattinen, älykäs, filosofinen, oikein syvältä luotaava. Sanotukset tulee sulle, ilman muuta. Ja siinä näet olikin. Siis mun jäi nyt veksi tästä koko ajan. Joo, sulle ei löydy mitään. Sori vaan. Mä oon pahoillani. Joudun sanomaan näkemiin. No ei, oli ihan kiva tavaton vaan. Moi, me nähdään kuitenkin. Hei, Teresalo on hyvä idea. Istupas vielä alas.
Etninen vähemmistökaverit, hei! Se oli aivan upea idea. Se sopi mulle täysin. Mä vaadin sitä itse asiassa. Ja eikä se ollut niinku pelkkää joku naaman väri, tukan väri, tällaista kaikkea niinku bla bla bla, vaan se oli myöskin siellä. I feel your heat burning next to my body. Next to my body. I feel your blood body. Oh, you took me into a place where I belong. I am no boy no more. I'm strong. Oh. Boy, easy game. Being a girl, you know, is just the same. Turning to a man is so hard for me. En mä osaa näitä sanoja vielä. Tää katkestaa... Selvä juttu. Anteeksi, mä en kuulu. Katkestaa automusen kokonaan. Joo, niin oli tarkoituskin. Ei se mennyt ollenkaan, mutta eihän tää ollut mikään... Se on äänitetty aikoja sitten. Ei tää laulu? Niin. Otettiin valokuvia. On hyvä. Joo, tämmönen kokonaisuus. Tosi hyvä. Saisitko ostaa jostain tän levy? Hei Teresa. Annapa. Jokaiselle tulee oma kappale. Valitaan. In July 1994, Pekka Productions put out a promotional single from the Joy Boys. It was sent to DJs, clubs, and radio stations. The company's marketing division wanted to find out what kind of target audience the Joy Boys had. The results surprised everyone. Meillä on tällainen pieni markkinatutkimus tehty teidän promosinkusta, ja se on saavuttanut valtavan suosion. Erittäin positiivisen myönteisen suosion määrätyissä alakulttuuridiskoissa. Että